nyt vietätte sitten hyvin ansaittuja eläkepäiviä ja välillä aina näette itsenä televisiosta. No niin, aika harvoin nyt onneksi. Ei. Joo, kyllä tuossa ei ole pahempia sairauksiakaan ollut sellaisia. Niin. No sitten näyttää nyt tuolla mulla joo. Pari roolikuvaa seinällä. Joo, mä katson mielellä. Mm-hmm. Tuossa on Rokanantara. Aha. Ja Akseli Koskela tuossa, täällä Pohjan tähden alla. Joo. Ja sekin on kesäteatterissa vai teatterissa? Teatterissa minä näytän. Joo. Joo. Tampereen Työväen teatterissa minun semmoinen oikein sisätulon rooli. Niin tuo villapaita, mikä se kulotettiin minulle. Ja joo. Minä sain sen sitten pitää. Joo. Onko tässä teidän vanhemmat vai? On. Isä ja äiti on tuo. Joo. Isässä on kovin paljon samaa näköä. Niin. Joo. Ja Muumin Hemuli. Niin. En tiedä, mistä se on. Ne. Onko joku vasta? Joku lapsi täällä? Niin. Joo. Ja tässä tuommoistakin hommaa minä olen saanut tehdä. Ai harrastajana vai? Joo. Eli se on, onko se purjekone vai mikä se ei, on? Ei, moottori. Moottorikone. Se on Espoon moottorilentäjien kone. Meillä oli osakkeet siellä. Se oli ihan silloin uusi, kun minäkin vielä lentelin. Se vielä se sama kone tässä päivittäin käy. Ai jaa. Niin. No, pitkäikäisiä niin. Laitteita. No onhan ne, kun ne huoletaan hyvin. Onhan niitä vanhojakin koneita. Hmm. Ei ole. Mutta tämä on se huoli. Ja on hyvä oli lentää. Säätöpotkuri ja se tuo se voi. Jaa. Kulmat säätää. Vaan napista painaa. Joo. Onko se niin, että te olette syntynyt ihan Suomen... Siis te olette Uukuniemellä syntynyt? Uukuniemellä syntynyt. Niin se on Suomen puolella edelleenkin? Juu, se on. Siinä rajakunta? Juu. Ja Suomelle se jäi. Joo. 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 Mutta sieltä olette lähtenyt silloin jo nuorena miehenä? Niin, silloin minä olin ihan silloin poikainen, kun tinkkaan sitten siinä Suistamon pitäjässä. Aha. Oli semmoinen Roikonkoski, jossa oli valtion rautatieiden omistama saha, jossa sitten isä meni työhön ja sinne muutettiin. Isäpappa teki sitten tuommoisen talon. No niin, onko se vielä olemassa? Kyllä se todennäköisesti on. Mutta sitten kun he joutuivat lähtemään, niin ryset tuli sinne, niin ne oli maalannut tuommoisessa. Ai jaa. Se ei ole alkuperäinen. Ei. Ei ole se viittomu. Nurmikon väri. Jaa. Sattui olemaan jossakin firmassa väriä sen verran. Niin, että siellä on maalattu. Saavat sieltä pistettyä purkin. Kyllä. Siltä väitä kyllä syntyy tuommoiset...